Screwtopia. Screwtopia. Oispa taas kivää veidammas, mut mä tain Crystal-blogisidein. Mitä sanot? Welcome to Reaper Straight. Oh yes. This is very easy. Okay. Mun pimpallit ovat kasvaneet. Oh yeah. Tämä oli taas maailman parhaas juttu. Pimpallit ovat kasvaneet. Hakata niitä nyt. Niin paljon pimpalleja, että olleen voi. Kenellä mulla on näin paljon pimpalleja? Kaikilla siis on näin paljon pimpalleja. Että sitten sanoit jollakin on enemmän kuin mulla pimpalleja, niin sanoko nimeä, me valittaa sulla YouTube-kanava. Kukaan ei ole tässä ainakaan ärsyttävän paikassa täällä parvekkeella just tässä kun vieressä puhuu tässä koko aika. En ole sus minä, vaan toinen henkilö. Ja mä vihaan niitä. Niin. Tää on tämmönen nuupimaa. Yrittää vetää mua turpaan, mutta se saa itse turpaa kohta. Tän videon jälkeen kuti meni. Ei saa kutistaa! Ymmärrän nytten, että mun video ei pilata! Ei. Häijy! Minun videopaikaltani! Niin kato! Stund! Oh! Tuossa on tämmönen laustaläpä, et AMG. Mitä asiaa? Siis mulla on täällä Zappeki, AMG. Mut katsotaan miten mä saan mun tuurilla. Otetaan tämmönen 500 CD-plakki. Backpacki full. Aine valsun. Tämä pikku kakko. Patroksit. Mä olisin trashannut tossa. Mä en huomannut mikä toi. Ja nyt mä sanon, se on Patroksit. OMG. Mitä tuli? Ei kiinnostaa mitä tuli, mutta kiinnostaa vain mitä täällä oli. Mä halusinkin noita. Ja. No niin, tässä on paljon CD kasvamassa. Ymmärrättekö sen? Niin mun videoita ei enää pilata yksikään henkilö. Onko se Selma? No ei ole! Ei ole. Nyt sinä turpa kiinni. No sitten joo. Ketä tuossa puhuu ja arvatkaa ketä se on. Arvatkaa. Se pilaa aina mun videot. Paitsi tän yhdessä on vasta pilannut. Hetkinen. Miten se voi pilata aina mun videot? Wait a second. No niin, jatketaan. Mä keskustelin ton kanssa äsken vähän. Ei siitäkään tullut kyllä mitään ja... Tulkaa, ostakaa mun sopista jo. Joka ikinen tavara, niin olette tyytyväisiä. Ostoksiin. Niinku tästä nää nuutit. Mitä sä teet? Kanamaski! Nyt kanamaski! Kanamaskia! Mä tarviin kanamaskin!
Kumpi on arvokkaampi? Kanamaski. Kanamaski. Tää video alkaa tässä. Tää oli peseilyvideo. Selvä.